niin mä sanoin, että ne oli ahdistuksen päiviä se ennen uskoon tulemista. Kiitos Jumalalle, että se oikea ovi löytyi. Ovi löytyi silloin 5. päivä. Ja tänä päivänä Jumalan sana on tullut rakkaaksi sillä, että en voi lähteä päivää, ettenkö minä Jumalan sanaa lukisi. Se on sinulle tärkeää ja se on minulle tärkeää. Se on vaan meille tämmöinen pieni tehtävä annettu, että minä itse pidän huolen siitä omasta hengellisestä tilastani, että minulla on niin kuin se rukouskanava olisi niin kuin koko ajan auki yläkertaan Jumalan puoleen. Ja se, että kun mä sain syntini anteeksi, monet työkaverit on, kun mä oon liittynyt saarnaajaliittoon, työntekijäliittoon, niin tulee yllättäen sillä, että on jotenkin ollut pimeä päivä, ahdistava päivä, niin veli tulee viereen ja rukoilee siinä ja siunaa ja julistaa meidän synnin päästön. Niin se on todella ihanaa. Silloin se antaa sen täyden luottamuksen siitä, että Jumala on hyvä. Paavalihan sanoi siellä Galattalaiskirjassa, että vapauteen Kristus meidät vapautti. Älä anna sieluvihollisen sitoa itseäsi jälleen niihin vanhoihin eksytyksen polkuihin tai synnin polkuihin. Niin kuin se pyrki minunkin kohdalla tekemään, että mulla rupesi terveys klikkaamaan jo vuonna 1985. Ekaksi meni vasemmasta jalasta murtu luita ja sitten seuraavana vuonna meni selkä, lonkkahermo viottu. Niin siitä alkoi tämmöinen, voisi sanoa, että aika vaikeita hetkiä. Mutta mä olin uskoon tullut, niin voisi ajatella näin, että mä olen tällä paikalla. Minä en omilla ansioillani ole tähän päässyt, vaan se, että minä huusin Herra. Mä muistan kotona, pelkäsin hirveästi, jokin tärisin, mä pelkäsin, että mä oon matkalla johonkin, en matkalla taivaaseen, että varmaan matkalla kadotukseen. Mutta kun mä huusin Jumalan puolelle, että Herra auta minua, niin se prosessi, niin se on johtanut tähän. Sanoin tässä sisarille ennen kokouksen alkua, että Ainolle taisin sanoa, että ei minun enää, kun mä olen 66 vuotta täytän. Meillä ei pidä pelätä ihmisiä. Se pelkokin on, mä tiedän siitä kokemuksesta, että kun se saa sidottua minut, niin minkälaiseksi se ihmisen olotila menee. Ei Jumala halua, että kun se Paavali sanoi, että Kristus meidät vapautti kaikista kahleista, peloista. Ynnä muista. Varmaan ymmärrät, kun jos sanoo näin, että Jeesus on murtanut kuoleman vallat. Kohta me juhlimme sitä, että tulee pääsiäinen ja hänet ristiinnaulittiin. No, vähän tämmöisiä synkkiä ajatuksia, mutta hän on käynyt ne läpi. Meidänkin elämä voi joskus kestää taikka olla synkkiä päiviä, mutta ei tarvitse pelätä sitä, että kun hän on ne kokenut, hän tietää, miltä minusta tuntuu, miltä sinusta tuntuu. Tuossa mä oon ensimmäistä kertaa täällä Kuhmossa ja tapasin Markun, mä oon Facebookissa nähnyt hänet vaan, ja puhelimitse oltu yhteydessä. Mutta tunnistin heti, kun hän astui tuosta ovesta sisälle, että tuon kasvot minä olen nähnyt. En täällä, mä kävin täällä viime syksynä Kiedoveljien kanssa, täällä oli tämmöinen Kristus yhdistää tapahtuma. Niin olin käymässä täällä heidän mukana ja kuulin, että Markku oli estynyt tulemasta, niin mä yritin päästä siihen tilaisuuteen. En halua niin kuin tuoda itseni esille, vaan sen, että rohkaista siihen, että vaimoni kanssa me pyrimme paljon rukoilemaan. Niin ymmärrän sen, että Jumala kuulenikin minun rukoukset, niin sillä mä halusin vaan niin kuin päästä sinne esille, että olisin halunnut rukoilla kuhmolaisten puolesta, että voisin voittaa yhden sielun Kristukselle. Niin kuin Markku sanoi siinä, että enkelitkin katsoo siihen, että kun yksi sielu pelastuu. Miten tärkeä sinä olet Jumalalle,
mitä täällä meidän sydämessä on, joka on niin arvokasta, että sitä ei voi rahalla ostaa. Ja kun uskot tämän julistetun sanan, niin se oli minunkin kohdalla, että minun täytyy vain uskoa se julistettu sanaa, minkä minä silloin sain kuulla silloin vuonna 1983. Ja siitä tulee nyt jo kohta 40, mitä siitä nyt tulee, 17 ja 22, 39 vuotta. Tuolta. Niin tuosta Markun puheesta se jäi niin kuin minulle mieleen soimaan, kun hän puhuu meidän elämästä, miten tärkeää on, että sinun nimesi on siellä elämänkirjassa, niin kuin minunkin nimi. Se on todella tärkeää. Mä joskus ihmettelen sitä ja mä voin sanoa, että olen murheellinen siitä, että mä olen kuullut, että jotkut on tullut uskoon, mutta ne on sitten luopunut ja lähtenyt kulkemaan maailman polkuja. Siitä Raamattu justiin varoittaa, että niin ihminen et saisi elää, vaan että jos sinun nimesi on elämänkirjassa, niin se takaa myös taivas paikankin. Mä otan tähän Raamatusta tämmöisen kohdan kuin Markuksen luku 4 ja jakeesta 26. Siellä puhutaan näin. Mies kylvi siemenen maahan ja hän nukkuu ja hän nousee öin ja päivin ja siemen orastaa ja kasvaa. Hän ei itse tiedä miten, sillä itsestään maa tuottaa viljan, ensin korren, sitten tähkän, sitten täyden jyvän tähkän. Mutta kun hedelmä on kypsynyt, lähettää hän kohta sinne sirpin, sillä elon aika on käsissä. Mihin vertaamme Jumalan valtakuntaa? Jeesus sanoo sanassaan, että etsikää ensin Herraa tai Jumalan valtakuntaa, ja silloin kun hänet löytää, voidaan. Ihminen ei voi, jos ajattelet näin, että minä voin tulla sitten vanhana. Minä haluan nyt nuorena, niin minä haluan niin kuin juhlia ja minä haluan vaan niin kuin olla kavereiden kanssa ja viettää iloista elämää. Mutta kun mä olen kuunnellut vanhempia saarnamiehiä, esimerkiksi Derek Prince, niin hän sanoo, että kuolema on ihan tuossa askeleen päässä. Että se on niin lähellä. Mistä tiedän silloin elinpäivien määrää? Että miten tärkeää on, että sun asiat Jumalan kanssa kunnossa. Jumalan valtakunta on löydettävissä. Ja valitusvirret luvussa 3 ja kesä 25 sanoo näin, että Jumala on hyvä sille sielulle, joka häntä etsii. Musta on ihana olla täällä. Jo toisetkin sanoo. Se on että sitä nyt monesti mietin, vanhenen päivä päivältä, miten minä osaisin tätä, kun Paavali puhuu Kristuksen salaisuudesta, miten minä osaisin sitä sen niin hyvin kertoa, että se menisi sinun korvista sinne sydämeen ja sinä sanoisit Jeesukselle, että Jeesus, tässä olen, minä avaan sinulle sydämeni. Tule minun sydämeni asumaan. Se on sinun vallassa, hän ei väkisin tule. Ja mä oon sitä miettinyt, että mitenkä minä sen niin kertoisin, että mä voittaisin tehdä koko Kuhmon kaupungin väen Kristukselle. Onhan tämä pieni pyyntö Jumalalle, että vain Kuhmon kaupunki. Paljonko täällä on asukkaita? Istu. 7500. No joo. No se olisi justiin se joukko, joka, kun muistatte Jeesus, kun hän kulki täällä maan päällä, teki ihmetekoja, ravitsi 4000 miestä plus vaimot ja lapset, niin siihen voisi laskea, että 8000 ihmistä. Eli koko Kuhmon väki seurasi Jeesusta,
että tulevat kuuntelemaan häntä, kun hän puhuu vertauksilla ja teki näitä voimatekoja. Niin, se on Jumalan teko niiden ihmisten sydämessä. Ja sinun sydämessä, jos sinä uskot julistetun sanaa, siitähän se on kiinni. Mä oon sitä miettinyt, ja varmaan sinäkin oot miettinyt, kun Markuksen evankeliumi puhuu paljon näistä voimat, mitä Jeesus teki, ihmetekoja, paransi sairaita, kuurojen korvat avautu, sokean silmät avautu, kuolleet heräsi, rammat hypähti, jotka oli koskaan syntynyt, oliko syntynyt ihan liikuntavammaisena, niin hypähti vaan ja lähti juoksemaan. Niin kyllähän se on monen ihmisen kaalan, niin on voinut katsoa silmät pyörin, että mitä tämä on. Näitä vaan niin kuin miettinyt. Ja minulle on tuotu, erään uskonveljeni tytär tuotiin, kun hän on syntynyt kehitysvammaisena, niin kun ensimmäisen kerran pidin kokousta, niin ne toi kokouksen lopussa, kun mä kutsun ihmisiä, tulkaa kohtaamaan Jeesusta, niin ne toi tämän tytön, mutta minun usko ei riittänyt, vaikka minä rukoilin totisen rukouksia sydämestäni rukouksen, mutta tämä tyttö ei parantunut. Mutta en mä siitä, meidän ei pidä lannistua, jos ei kaikki meidän elämässä tapahdu niin kuin me itse ajatellaan. Toisaalta on tullut kiva, jos veljen se tyttö olisi tullut silmänräpäyksissäni terveeksi. Mutta kaikki on Jumalan kädessä. Teille on uskottu Jumalan valtakunnan salaisuus. Näin Jeesus puhui siellä opetuslapsille, niin kuin hän puhuu meillekin. Mutta ulkopuolella olevat kuulevat kaiken, mutta he eivät ymmärrä, he eivät tahdo avata sydäntään ja korviaan. Sitä mä niin kuin ihmettelen, kun on vanhentunut, että mikä saa ihmisen kieltämään. En minä tarvii Jeesusta. Mä olen sen huomannut tuolla Savonlinnassa, ja kun on kylvänyt traktaatteja ja lehtiä ja antanut ihmisille suoraan käteen ja pysäyttänyt kadulla. Eräs vanha mies sanoo, että ei minulle tarvitse jättää. Ja samoin sanoo eräs, oikeastaan kaksi nuorta miestä, samanlaina. En minä tarvitse. Mulle tuli vähän murheellinen mieli siitä, että enkä rohjennut sanoa suoraan, että kuule sinä tarvit Jeesusta. Jos sinä ajattelet, että minä haluan, mulla on taivaspaikka. Mutta mikä saa ihmisen kieltämään? Eikä halua lähteä kirkkotielle, niin kuin meidän profeetta vaan Hilja Aaltonen puhuu kirkkotiestä. Mä vaimollekin sanonut, että kun menemme sunnuntaina omaan Jumalan palvelukseen Savonlinnassa vapaaseurakuntaan, niin ihmiset tulee aviopareja, tulee vastaan siellä laitaat salmissa on syvää väylä, ja tulee siellä, niin kävelee kirkosta poispäin. Ja sitten kun mennään keskustaan, niin satoja ihmisiä on siellä jäähallissa seuraamassa lätkää. Nuoret pelaa mustaa kumilätkää sen perässä, niin sinne menee satoja ihmisiä. Ja samaan aikaan, kun on kirkossa Jumalan palvelus. Se mua ihmetyttää. Eikö heillä ole kaipuuta Jumalan yhteyteen? Ei varmaankaan. Eli näin me ymmärrämme, että minä en voi tulla Jumalan tykö, ellei Jumala minua vedä. Niin siitä Markun puheesta jää tämä, että miten tärkeää onkaan, että nimesi on elämän kirjassa. Mä oon tätä pohtinut. Ja mä oon tullut siitä niin aika lailla vakuuttunut, että minun nimeni on elämän kirjassa. Jumalan valtakunta tänään ja nyt. Kuitenkin ei ihan vielä. Eikä aika mielenkiintoinen sanonta, että ei ihan vielä. Siis se on jossakin tuolla Jumalan oma aikataulu. Se on tulossa. Se on ihan tuossa. Voisi ajatella, että Herran takaisin tulo, ihmisen pojan takaisin tulo on ihan tuossa ovella. Ainakin nämä ajan merkit puhuu sen, että jos katsotaan, mitä on Taimaassa tapahtunut, mitä on tapahtunut Amerikassa,
mitä tapahtuu tänä päivänä Ukrainassa, niin nämä on tämmöisiä, Jeesus kehottaa meitä seuraa ajanmerkkejä, että ne tapahtuu äkkiä ja rutosti. Esimerkiksi Taimaassa, niin se tuli vaan yhtäkkiä se suuri maanjäristys siellä meren alla, ja sitten tulee suuret aallot, jotka vei 250 000, kun sieltä kuoli Indonesiassa esimerkiksi ihmisiä. Mulla on joskus käynyt sillä tavalla, että en tiedä tuleeko sinulle meidän toimistosta, niin rukousmuisti, onko se mulla mukana, mä voisin näyttää sitä. Rukousmuistio, niin siinä on meillä on lähettäjä ympäri maailmaa, niin mä oon pyrkinyt rukoilemaan ja muistamaan meidän lähettäjämme. En tiedä, onko teidän seurakunnalla omaa lähettäjä. On. No joo, justiin tarkoitan tätä. Mä tajusin mä olin jonkun aikaa rukoillut ja tää on tullut mulle varmaan 15 vuotta esimerkiksi tämä rukousmuistio. Mä rukoilin näiden lähettien puolesta ja sitten mä huomasinkin, että kun oltiin Jyväskylässä, on tää meidän toimintakeskus, niin näitä lähettejä olikin siellä viettämässä lomaa ja tämmöisellä kotimaan jaksolla. Niin mä rohkasin mieleen ja menin lähettien juttuun. Niin se sanoo vaan tämä naishenkilö, että me ollaan tavallisia ihmisiä. Ei me olla sen kummempia kuin te muutkaan. Mutta ne on vaan kokenut sen kutsun niin voimakkaan, että on lähdettävä lähetyskentälle. Niin mä tajusin silloin, että voi, Jumala on johdattanut minun askeleita ja hän haluaa johdattaa sinunkin askeleita. Että sinä huomaat sitten, että tässä minä sain tähän asiaan, niin siihen rukoukseen vastauksen. Mä haluan vähän mainostaa, kun tämän koronan takia on oltu jo monta vuotta aika lailla kuivilla paikoilla, niin esimerkiksi meidän kesän juhlat on tulossa Tampereelle. Mä oon rukoillut, että tämä todella voisi tapahtua. Että on muistaakseni alkaa alkaa ensimmäinen päivä heinäkuuta ja loppuu kolmas päivä. Eli se on viikonlopputapahtuma. Et mä oon kokenut ne, mitä on käynyt tässä 40 vuoden aikaa, niin todella siunattuna on saanut olla siellä ja siunattuna on saanut lähteä sieltä pois. Että jos mahdollista vaan, niin tulkaa tänne kesäjuhlille. Siellä sinä saat tavata omaa joukkoa. Ja mä oon nähnyt sen edestäkin päin, kun on ollut sunnuntaina on se viimeinen ehtoollistilaisuus, on siellä ollut saanut olla jakamassa ehtoollista, niin on nähnyt sieltä edestä päin, että minkälainen joukko meitä on. Siellä on vanhaa ja nuorta. Niin kuin teilläkin. Voisi ajatella, että niin kuin tämmöinen joukko on se. Niitä on sitten kuitenkin tuhansia. Voisi sanoa, että 3000 ihmistä. Että on oltu kuivalla paikalla, niin näistä voi lähteä siunattuna kotiin. Tuota. Mä oon kyllä vähän tämmönen persoona, että mä oon laittanut itteni, niin kun mä oon koetellut uskoa, niin kun Paavali kehottaa, koettele uskoasi. Että kestääkö se? Mä näette, mulla on tuossa kitara mukana ja mä oon jonkun 3-4 vuotta mä oon sitä näppäily, että kyllä mä sieltä A-mollin osaan ottaa ja onko D-mollia ja D-sävelejä ja tämmösiä, että mä oon taas niinku sillä valinnan paikalla, että kun Eli sanoo, että se on pakko soittaa. Pakko soittaa, kun oot ottanut mukaan.
Eli niin kuin on tässä puheen aikana sanonut, että älä anna pelon tuota vallata sydäntäsi. Se on aika lähellä. Ja se on meille ihan normaalia, että rupeaa tuota pelottamaan ja en mä oikein uskalla. Mutta jos mä saisin tämän ääneni vireeseen, niin minä kyllä haluaisin laulaa teille. Vaikka mä kyllä ajattelin, että tuon nuorten kuoro, niin oli kiva tuota ylistää alussa Herraa, että hän on nimittäin se ansain meidän ylistyksen ja kiitoksen. Minä ihmisenä, minä olen vaan ihan tavallinen. Tänä päivänä olen eläkkeellä. Eläkkeellä olen ollut jo selkäni takia useamman vuoden ja vaimo käy töissä. Mahtuukohan tässä soittaa? Siinä toisetkin sopinut kuin se. Kyllä tähän. Mä taidan olla semmonen vähän melankoolinen ihminen, jos ajattelen näitä mä tykkään tästä meidän hengellisessä laulukirjassa, niin mä kävin sitä läpi, niin tämä hiljaa... Mikä se? Sandelberg, on yli 30 laulua tässä meidän kirjassa. Niin mä oon käynyt niitä läpi, niin mä tykkään niissä laulun sanoista, kun ne laulun sanat on semmosia, jotka puhuttelee, koskettaa mun sydäntä. Ja sitten ne sävelet, kun on tämmösiä aika matalia. A-mollia ja E-mollia. Oi Jumala, nyt iloitsen sinulta puvun sain. Mä kelpasin taivaaseen, se lahja autuain. En taida kyllin katsella ja siitä iloita, jos milloin siihen katsahdan, se ainon uutena. Ei siinä löydy ryppyä, ei mitään saastaista. Mä vaikka olen musta vain, on siinä puhtana. Se kylliksi on autuuteen, en muusta huolikkaan. Se vanhurskaus on Jeesuksen ostettu kuolollaan. Ah, kuinka kerran seisoisin edessä Herrani, jos tämä armo autuain ei olisi omani. Muistatte varmaan tämän meidän vanhan profeetan, joka kuoli muutama vuosi sitten, Hilja Aaltosen. Oli semmoinen tapaus, kun olin Kiponniemessä. En muista sitä, mikä tapahtuma siellä oli. Mutta eräs pariskunta tuli Espanjasta, suomalainen mies, hänellä oli suomalainen vaimo. Tämä mies oli siellä Espanjassa ollessaan, niin sortunut rikoksen teille ja joutui vankilaan. Ja hän siellä hän sai siellä Raamatun huoneeseen ja rupesi lukemaan sitä ja hän ei huomannut itse, että hänen elämänsä alkoi muuttumaan. Ne vankilakaverit siellä kysyivät häneltä, että oletko huomannut itseäsi mitään uutta? No, olen nyt vähän Raamattua lukenut ja niin se tajusi silloin, että hän oli tullut uskoon. Ja sitten hän sai käsinsä näitä Hilja Aaltosen runoja, sanoja. Niin Jumala antoi hänelle sävelen siihen runoon taikka niihin sanoihin.
Ja hän oli vielä elossa, niin meni kysymään Hilja Aaltoselta, että saako hän tehdä siitä laulun. No totta kai Hilja antoi heille luvan ja se sitten lauloi siellä. En muista sitä laulua, mikä se oli. Mutta minulle nämä Hilja Aaltosen laulut, ne on todella, todella semmosia, että ne koskettaa syvältä ja ne vie ajatukset sinne meidän päämäärään, taivaan kirkkauteen. Mä taidan ottaa ekaksi tuon. Mä oon opetellut vähän tämmösen oman soittotyylin. Ja niin kai se on vähän jokaisella. Jokaisella, että... Saanko kerran lunta valkeammaksi? Saanko kirkkaudestas kirkkauden? Pääsekö, oi Jeesus, vapaaksi? Luonasta koitettu syntinen. Tätä tänään kysyn korpitiellä, missä harppu hauras valittaa. Ehkä aamulla jo luona siellä katsellassani iät karitsaa. Yössä korven harppuani soitan, jäinen tuuli särkee sävelen. Lankean taas jälleen nousta koitan, kotirannan rauhan tähyilen. Saanhan kerran lunta valkeammaksi, saanhan kirkkaudestas kirkkauden. Pääsehän oi kerran vapaaksi, luonasta koitettu syntinen. Minä haluaisin rukoilla teidän puolesta. Minä rohkaisen sinua vielä, että Jumalan sanan lukeminen auttaa meitä tuntemaan hänet paremmin. Se auttaa sinua kokemaan hänen voimansa ja johdatuksensa jokapäiväisessä elämässäsi. Kun Jumalan sanaa puhut ääneen, meistä ja meidän kautta, sinun kautta, ympärillemme alkaa tapahtua jotakin. Jumalan sanassa on voima. On voima pelastaa, on voima parantaa, on voima vapauttaa. Hebrealaiskirja 4.12 sanoi näin, että sillä Jumalan sana on elävä ja voimallinen. Ja Jesaja 55.11, Jumalan sana ei tyhjänä palaaja. Ja roomalaiskirja luvussa 10 ja kesä 17 sanotaan näin, että usko tulee Kristuksen sanoman kuulemisen kautta. Minä ja minun perheeni palvelemme Herraa. Vuodata henkesi sukuni ylle ja siunauksesi lasteni ylle. Haluan noudattaa sinun käskyjäsi, Herra, että minä ja minun lapseni menestyisimme. Teemme sitä, mikä on oikeaa ja hyvää sinun silmissäsi. Ohjaan lapseni oikealle tielle. Kun hän on nuori, niin hän ei vanhanakaan siltä poikkea. Tahdon painaa sinun sanasi heidän sydämeensä. Tahdon opettaa heitä kotona, kun kuljemme ulkona, nukkumaan käydessämme ja aamulla noustessamme. Isä, opeta heille sinun tiesi, niin että he eläisivät totuudessa. Paina heidän sydämensä pyhä pelko sinun nimeäsi kohtaan. Älä anna minkään katkeruuden juuren kasvaa heidän sydämessään. Opeta heitä tuntemaan elämän tie, niin että he saavat täyttyä ilolla sinun läsnäolossasi. Kiitos, Isä, että sinä olet antanut meille valtakuntasi, ja olet valmistanut sen meitä varten. Siunaa, Herra, palvelijasi suku,
sinun siunauksesi kautta tulee suvullani aina olemaan siunaus. Kiitos rakas isä, että sinä todella lähetit ainoa poikasi meidän tähtemme. Vuodata isä hyvyyttäsi meidän jokaisen sydämeen, henkesi kautta Herra. Ja auta meitä löytämään Jeesus sinussa ja sinun kauttasi apua omaa elämään. Sillä sinä Herra tahdot olla meidän elämässämme. Henkesi kautta sinä Jeesus voit ja nimesi kautta sinä voit vaikuttaa, että meidän elämässämme tapahtuisi sinun tahtosi. Valtava on Jeesus sinun voimasi ja auta meitä uskomaan. Uskomaan ja pysymään sinun sanassasi isä. Tänä päivänä ja tulevina päivinä isä. Sitä rukoilen Herra. Kiitos, että saan siunata noita pieniä lapsiakin isä, että sinä näet heidän sydämeillä. Varjele heidät tämän maailman pahuudelta. Herra, vielä tahdon rukoilla rauhaa Ukrainaan ja rauhaa meidän rajoillemme ja rauhaa Venäjän kansalle ja rauhaa valtion päämiesten sydämiin, isä, että loppuisi tämä sota ja ihmiset voisi alkaa rakentamaan ja elämään sovussa ja yhdessä. Anna isä henkesi tulla ja tuoda rauha tänne maailmaan. Jeesuksen nimessä. Aamen. Jos minä en muutama sanan sen ajatuksen tähän sanon, tuossa kun kuuntelin tätä teidän kaunista laulua, niin ajattelin näin, että jos olisi valittava kahden asian kohdalta, että joko olla tuolla jossakin lämpimässä ja sulkea toinen pois, siis seurakunta, tai olla seurakunnassa ja sulkea toinen pois, esimerkiksi tuommoinen lämmin, mukava loma tuolla Kanarian saarella. Onko vaikea arvata, kumman valitteisiin? Nimittäin sydän tuntee suurempaa rauhaa, kun täällä saapi istahtaa ja huomata, että toiset on uskossa ja täysillä painaa kauniisti laulia. Valtava ihana kuulossa. Mutta Jumala on sallinut niin, että me hänen ominaan saadaan molemmat. Minun sydämeni ei sitä syytä. Matteus 13 lukee näin. Sinä päivänä, oli joku päivä siellä, sinä päivänä Jeesus lähti asunnostaan, istui järven rannalle. Sitten hänen luoksen tulee paljon kansaa. Jeesus siellä istui ja rupesi opettamaan monenlaisilla vertauksilla. Ja mä oon huomannut kans, että kun minä menen jonnekin B-äärelle. Ei siksi, että mulla on joku hulluus, että mä tykkään virtaamasta veistä ja minä tulen hullummaksi, kun kempänä vaikka veit virtaa. Tai saattaa ollakin, että vieläkin pikkusen hullummaksi tulee. Mutta mä tykkään todella paljon. Tuollakin kahtelin sitä aavaa merta ja kuinka aalto rantaa lyö ja hiekka on rajana ja valtava myrsky ja siihen se pysähtyy. Mutta Jumala sanassa on sanonut, että tuolta eteenpäin et koskaan pääse. Mä tykkään vedestä elementtinä. Todennäköisesti Jeesuskin tykkäsi, koska hän meni ja opetti. Ja niinpä kerran, kun tuonne Pajakkakosken rannalle taas mennä lippasin, ajattelin, että minä teitä vähän runolla virvoitan tai sitten masennan. Rannalle Pajakkakosken. Jälleen yksin käppäilin. Rantakivelle sinne istuin. Elämän ihmeitä mietiskelin. Kuinka ehtymättä tuo koski virtaa. Sukkelasti se kiven kiertää. Mietin, miksi moni asia ihmismieltä hiertää. Vesi ihmismieltä viisaampaa. Kiven kiertää, matkaa jatkaa. Ihmismieli kiven tarttuu, yrittää sitä kantaa. Miksi luojalle? Ei voisi kiveä antaa. Nousta uuteen aamuun ja solisten matkaa jatkaa.
Jossain kaukana ihminen, lehmän luojana kumartaa, kaiken rakkauden luodulle antaa. Silti luojamme heitä siunata jaksaa. Toinen toisilleen tarkoitus oli, kun Jumala ihmisen suunnitteli, ihminen pienistä vastaan sinnitteli, aivan kuin hänen olisi tämä elämänveli, kun luotua Jumalana kumarteli. Rakasta Jumalaa, hän käskyt aloitteli, rinnallas kulkee rakastettava veli, näin hän käskynsä riimitteli. Itseäsi rakasta, ette häntä unohtele, ja elämä virtaa niin kuin pajakan vesi, sydämen myös puhtaaksi pesee kolkatan veri. Tämän runon sinulle sommitteli, hän joku pajakalla yksin istuskeli, elämän suuria ihmeitä mietiskeli. Sitten viides Matteuksen evankeliumi. Jeesukselle oli tärkeitä paikkoja, monta muutakin. Jeesus näki kansanjoukot. Hän nousi vuorelle. Hän istuutui. Opetuslapset tuli hänen tykönsä. Hän avasi suunsa ja opetti. Matteus 5. Autuaita ovat hengellisesti köyhät. Autuaita ovat murheelliset. Eihän semmoinen voi tulla lohdutetuksi, joka ei murhe. Autuaita ovat hiljaiset, jotka eivät taivasta vastaan rutisi, sanoisin näin yksinkertaisesti. Autuaita ovat ne, jotka isovat ja tavaavat vanhurskautta, Jumalan tahdon mukaista elämää, sitä elämää, mikä oikein olisi. Hengellisesti köyhä voisi olla kapuva voi, kerrota kaikki ja mä teen tyhmästi. Autuaita ovat puhdas sydämiset, autuaita ovat laupiat. Autuaita rauhantekijät. Autuaita ovat ne, jotka sinusta ja minusta uskovasta. Tai meitä, joita uskon takia vaihdutaan. Autuaita olemme, kun ihmiset puhuvat meistä valheiden kaikki näistä soppaa. Me ollaan ylionnellisia, eikö niin, kun Jeesuksen on. Jeesus nousi vuorelle ja opetti. Olotila autuas on tasapaino Jumalassa. Syvää tasapaino Jumalassa. Jos panet vanhan vaakkaan kilon punti toiselle puolelle, sun täytyy panna kilo toiselle puolelle. Pane elämää vaakas itsesi. Jumala panee toiselle puolelle armoissa ja pane tasapainossa. Saat olla autuas, olotila Jumalassa, tasapaino. Ja niinpä kun tämmöisiä ajatuksia miettii, huomaa ihmisten rikkinäisyyden, erheellisyyden. Monta kertaa miettii, miksi ihminen ei voi sovistaa niin kuin päivällisiä. Jeesus nousi vuorelle ja opetti vertauksilla. Niillä sanoilla, jotka Jumalan henki hänessä vaikutti. Ja niinpä sun runo sulle riimitteli. Taivas tiellä, en ole toisten tiellä. Vaikka monet kulkevat siellä, sitä tietä ei ole tahrattu vielä. Vapahdetut kulkevat siellä. Tienviittoja on vain yksi siellä, yksi suuntaisella taivastiellä. Kotiin osoittaa viitto tuo, ohjaa meitä Jeesuksen. Tielle pääsee uskon kautta, se on kuilun yli lautta. Usko kulkee ristin kautta, veren voima sinne. Ja niin taivaan suuntaan matka kulkee, väsyväiset isän sylin sulkee. Jos olet jo tullut taivastielle, se saa sinut turvalliselle mielelle. Ole autuas ja kuuntele. Jeesus puhuu sulle vielä. Eihän sulta apuaan kiellä, eikä asioitas karulla muuten. Jeesus haluaisi opettaa meitä tänäkin päivänä. Olit missä olit, hän puhuu meille tavalla, luonnon tavalla Jumala. Eikä hän koskaan sinua syyttele. Matkalla oltiin lähdössä pois. Ihmettelin kolme nuorta miestä,
hiukan minua nuorempia todennäköisesti, istu siinä linja-autossa bussissa. Espanjalaisethan on hyvin semmoisia lempeitä, mutta sitten kun tulee, niin ne särähtää äkkiä. Mä oon huomannut. Siinä linja-autossa pojat tupsahutti kouluun auki. Ja sieltä taisi jo vähän osaa ripsahella sinne bussiinkin. Tuo vanha harmaapäinen bussin kuljettaja. Hän suuttu suunnattomasti. Hän nutteli näitä poikia, että tässä autossa te ette juo, ette polta, ette syö. Ette tässä autossa. Jos te haluatte sitä tehdä, ottakaa taksi ja ajakaa sillä. Pojat meni hiljaiseksi. Vähän ajan päästä he rupesivat purnaamaan. He olivat toisten tiellä. Suureen ennen purnasivat, ottivat uudet oluet, aukasivat ja rupesivat kiusaamaan vanhaa miestä. Minua hävitti. Ja minä ajattelin, että nyt en kyllä halua olla suomalainen, en hetkeäkään tässä hetkessä. He kehuvat sillä omalla asenteellaan, kuinka he ovat pieniä poikia hirkalaatikolla. Ja minua hävettiin, että mä painon pään sinne penkin sitten. Sen selkän oli antaa piiloon, että en halua olla suomalainen. En halua lukkeutua tuohon kanssaakaan minkään muuta. Sitten minua sen jälkeen hävetti minun oma ajatus. Kun taivaan isä sanoi niin, minun joukoissani on paljon juuri noita, jotka toimivat samalla tavalla. Minulle vanhalle miehelle sanovat vastaan, en tahdo. Ja silti minä en häpeä heitä kutsua veljeksi ja sisareksi. Jeesus ei häpeä sinua, ei minua. Vaikka me joskus sanotaan, että en tahdo tätä. Näillä pienillä sanoilla. Ja Juhalle kiitoksia. Myöskin sinun pienistä sanoista. Toivotan näin, että turvallista läheisyyttä. Nyt kun sun nimi on palautettu listalle, jos ei se siellä ollut, älyttömän hyvä. Ajattele sinä, miltä sinut tuntuu vierassa maassa, et ymmärrä kieltä paljon ja sanotaan, että sinut on unohdettu listalle, hävitetty listalta. Jumala sanassa sanoo, kätteni hipiä, minä olen sinun piirtänyt, siis tähän. Onhan sinun nimi Jumalan käden pimeässä. Ja joka aamu, kun Jumala Herranne kahtaa. Ai, Sergei, I love you. Yes. Jumala ei voi unohtaa, jos joku on kädessä. Se näkyy koko ajan siitä, eikö totta? Kätteni hipiä, minä olen sinun piirtänyt. Ja eiköhän jatketa tällä taivastielle ja jos on se nimi sortunut listalta, niin sanotaan, että tänä iltana Jeesus, mä haluan, että se nimi tulee listalle. Ja minäkin pääsen matkaan. Enkä häpeä, jos joku kurnaa siellä sinua vastaan. Perille asti. Mä pääsin perille asti. Papis oli minulle tärkeä paikka tulla takaisin. Johdattelet sitten rukouksen ja jos joku haluaa, että sun puolesta rukkoilla, niin Juha viipi sun sanat sitten tuonne toisille kaduille. Joo, aamen. Niin. Ja sitten tänne pyörimään. Mutta kiitos vielä kerran ja jatketaan siunaten tätä päivästä. Tyttöjä koko ajan lisää. Renika! Tuo sisään.
Herra Mika. Äiti kutsuu. Kruuno on unohdettu. Ei halua ilman kruuno. Kiitos Herra, että me saamme tänään olla sinun läheisyydessäsi. Kiitos, että me saamme taas ylistää sinua ja puhua sinulle. Sinä todellakin ansaitset tämän kaiken kunnian, mitä me edes osaisimme antaa. Niitä pieniä muruja, mitä me todellakin osataan, Herra. Sinä ansaitsisit paljon enemmän, mutta Herra, ota mitä meillä on. Ja anna meille enemmän, että me osaisimme sinulle antaa enemmän, Herra. Me rakastamme sinua, Herra Jeesus. Sinä olet meidän mestarimme. Halleluja.
sinun kautta suunnata tähän maailmaan, Herra. Niin, että jokainen, joka ei vielä tiedä sinua, joka ei vielä kokenut sitä Pyhän Hengen voimaa ja kosketusta ja läsnäoloa ja toimintaa, että sai sitä kokea, Herra. Herra, kiitos, että sinä olet jokaisen meistä pannut ja antanut Pyhän Hengen. Herra, anna myöskin ja auta meitä siihen, että se Pyhä Henki elävänä virtana lähtee meistä. Herra, auta meitä olemaan sellaisia, Herra, jotka tottelevat sinun sanasi, jotka ymmärtävät, Herra, katsoa niin siihen paikkoihin, missä sinä olet ja missä sinä haluat toimia ja mihin sinä haluat johdattaa meitä. Herra, me haluamme olla Pyhän Hengen johdatuksessa koko ajan. Auta meitä, Herra, ja johdata meitä. Puhu meille, Herra. Täytä meitä silloin, kun haluat, Herra. Nouse meissä ja puhu meidän kautta. Ota meidän suut ja huulet sinun käyttöösi. Ota, Herra, meidän kädet myöskin käyttöösi. Ota meidän silmät ja korvat ja sydämet sinun käyttöösi, Jeesus. Halleluja. Me emme voi ilman sinua yhtään mitään, Herra. Mutta meidän toivomme on sinusta, Herra. Sinä olet meidän mestarimme. Sinusta tulee sitä elävää vettä, Herra. Halleluja. Halleluja, Herra. Halleluja.
vähän lisää. Mä saan syttyä. Syöminen kuulemma täytyy lopettaa silloin, kun se on makkinut. Ettei mieli toisinkin käy. Me lakkaamme kohta näkymästä sinne internetin ihmeelliseen maailmaan. Mutta Jumala näkee minut ja sinut. Ja tänä iltana, jos tuntuu siltä, että haluat saada ripauksen tätä sammaa. Sitä, mitä Jumala voi sinulle antaa. Tai sitten sen elämänvaiheesi keskellä, mikä on, mitä olet elämässä. Tuntuu, että et jaksa. On liikaa jotakin tai liian vähän jotakin. Niin Jumala voi sulle antaa jotakin, minkä avulla sinä jaksat liian sen jonkun kanssa. Ei tarkoituskaan ole, että sun elämästä tulee ruusuilla tanssimista. Voi olla, että ohdakkeen ja piikkien ruusupensseiden läpi joudut kulkemaan kaiken kauneuden keskellä. Mutta siitä näin Jumala antaa sulle sitä jotakin, minkä avulla sinä jaksat. Minä en olisi jaksanut, ellei mulla olisi ollut sitä. Kulkee ruusupenssajien läpi, orapihdellä aitojen läpi, kahlata kauniita rantoja pitkin, ihastella luojan suuruutta, ellä yltäkylläisyydessä, ellä puutteenalaisuudessa. Jos minulla ei olisi ollut sitä, mitä Jumala voi antaa, minä en olisi kestänyt. Haluatko sinä jotakin kestävää ja kestää aina täältä ihan kaikki sun? Jumalan rauha, jos olisi apteekkituote, jono olisi Kajaanista asti tänä päivänä, kuuma apteekki. Kaikki maksaisi sitä hurja hinnan, mutta sen saa tänä iltana, kun sanot Jeesukselle tahdon. Tahdotko sinä ottaa tänä iltana aviomieheksesi Jeesuksen Kristuksen? Sinä sanot tahdon. Hän kihlaa sinut itselleen ikuisella armolla ja rakkaudella. Niin, Raimo Rahmasto kertoi hyvästi, jos epäilet itseäsi. Siellä hän oli julistanut evankeliumia ja Kristuksen morsiamesta, niin sieltä oli takapinkistä noussut joku ryppyinen mummo. Ja oli oikein, että minä olin Kristuksen morsian. Toinen oli sitten kovin tuon ryppyisen näköinen. Itsepä hän on valinnut. Hänelle kelpaa sellaisena kuin olet, eikä me haluta muuttaa sinua semmoiseksi kuin me haluaisimme. On Kristuksen kaltaisuutensa käsin. No niin, minä sanotaan tähän aamen eikä totta. Ja kahville saa poistua, enkä ole komentanut armeijassa, että kahville pstuu. Mutta palataan keskiviikkona astialle ja pidetään jälleen hyvää sanan ja rukouksen ilta. Ja ei tämä kummenttia.